Päivän hyvyyttä ja tervetuloa Astia Studion juhlavuoden videosarjan pariin. Astia Studio täyttää 30 tänä vuonna ja minä kutsun vieraaksi, tai itse asiassa tuttujahan nämä on, mielenkiintoisia ja hienoja muusikoita, joiden kanssa muistellaan Astia Studion taivalta ja meidän yhteistä matkaa. Ja tervetuloa Henkka Seppälä, a.k.a. Henkka T. Blacksmith, Children of Bodom -yhtyeestä. Kiitos. Kunnia olla vieraana tai tuttuna. Mahtavaa, että tulit tähän jututustuokioon. Ja sinä olet siis Children of Bodom -yhtyeen basistina toiminut 95-6 vuodesta lähtien. Vai 4. Vai 4 vuodesta jopa? Muistaakseni 8-luokan jälkeen. 94-95. Nyt, joo. Hyvä. Mä oon aina ajatellut, että se on 94, mutta sehän voi olla, että se on 95. Mutta joo, jostain niiltä main. Ja meidän polut ensi kertaa kohtas Children of Bodom, tai siihen aikaan vielä Inhearted -yhtyeen Shining-demolla. Aivan. Totta. Joka tehtiin Lappeenrannassa Astia Studion toisessa lokaatiossa Koulukadulla. Melkein koko porukka oli kasassa. Silloin Janne ei ollut vielä matkassa. Vuosi oli 96. Onko sinulla mitään muistikuvia tästä muutaman päivän hämmentävästä rypistyksestä? Eikö se ollut talviaikaa? Talviaikaa, joo. Joo, vissiin tultiin mun äidin Volvolla. Oliko tämä se? Se oli varmaan sama keissi. Muistan hämärästi jotain talvisia kylmiä hetkiä jossain studion pihalla. Ja myös niistä nauhoituksista mä vedin sillä nauhoittamalla bassolla, mikä on itse asiassa nyt tossa. Ei vitsi, miten siistiä. En muistanut. Joo, siitä on joku kuvakin. Siinä jossain käytävällä mä soitan jostain syystä. Oliko siinä joku, mikäköhän siinä oli juju? Ei mitään tietoa. Mun mielestä studion käytävällä mä soitin. Tai sitten ehkä mä lämmittelin, en tiedä. Mutta se oli sillä Heikki Laihon nauhoittamalla bassolla, mikä tosiaan sitten tuli sitten seuraavan kerran levylle sitten Hexdin. Heti perään. Niin, ja sitten se pantiin tuohon vitriiniin. Ihan törkeä siistiä. Ja työ majoituitte silloin studion kylmällä lattialla ja silloin muutenkin meininki oli vähän enemmän punk rock, mitä sitten myöhempinä aikoina. Siitä sitten hommat lähti etenemään. Meillä oli seuraava sessio Something Wild, pitkä soitto, eli debyyttialbumin teko. Onko sinulla minkälaisia muistikuvia tästä debyyttialbumista? Kesämuistoja sieltä vanhasta studiosta en kyllä nyt ihan äkkiseltään muista. Mutta muistan sen, että siellä hängattiin siinä isossa huoneessa, missä oli ne sohvat ja me otettiin kahvia. Ja viikon verran me varmaan siellä oltiin. Oltiinko me sitäkään? Viikko oli buukattu, mutta sehän lähti ihan lapasesta. Että jostain syystä Aleksi ja Jaska soitti ne pohjaraidat kahdestaan ja sitten vasta sen jälkeen muita henkilöitä rupesi tulemaan paikalle. Ja oliko tämä debyyttilevyn aikaa vai vasta sitten ehkä debyyttilevyn, se olit silloin 17? Jos se on ollut 97 kesällä. Joo. Mä oon just varmaan täyttänyt 17, joo. Koska minulla on tämmöinen erikoinen muistikuva, että äänitin jotain Jannea tai Aleksanteria tai jotain, ja sitten rupesi kuulua, niin kello oli jotain niin 3 yöllä tai jotain, rupesi kuulua hirveä mekkala sieltä käytävältä, ja sitten mentiin katsomaan, että mitä täällä tapahtuu, ja siellä oli semmoiset ostoskärrit, mihin siut oli tungettu, siis kaupan ostoskärreihin, ja sieltä erinäisiä raajoja sojotti tietysti mihin suuntaan, ja pojat työnti siinä betonikäytävällä vauhtia ja roikku siinä ostoskärrien reunoilla, ja teillä on ihan hirveän hauskaa. Meilläkin oli hauskaa, kunnes kuultiin, että te olitte tullut paloportaita pitkin ylös niiden ostoskärrien ja muiden kanssa, ja siinä on semmoinen luiskakatto, ja siut oli jo siellä laitettu niihin kärryihin ja työnnetty siellä katolla, ja aivan käsittämätöntä, mutta Tota en kyllä muista. Täytyy myöntää. No kärryt mä kyllä muistan, mutta en muista mikä sessio se on ollut. Joo. Mutta siis merkiltä pantavaa se oli se, että olette 3 yöllä nauhoittanut vielä. Juuri näin. Siis. Ja siis me tehtiin ihan naurettavan pitkää päivää aina, yötä päivää ja vaan muutaman tunnin unille ja se vei niin mukana. Et silloin olimme nuoria ja tarvitsimme töitä tai jotain. Eikä ollut sillä niin tosiaan kokemusta hirveästi kellään niin tosta. Kyllä. Ja sitten kun se into oli kova ja kuitenkin rajattu aika, niin sitten sitä halusi niin ottaa kaiken hyödyn irti. Toki nyt on sitten vanhemmalle jäällä tajunnut, että ei sitten ehkä hirveästi hyötyä ole, jos piiskataan 16 tuntia vuorokaudessa putkeen. Että itse aika nopeasti siirryin siihen, että ei enää niin kuin kaikki bassot yhdellä kertaa ja kaikki kitarat yhdellä kertaa, vaan enemmänkin niin, että tehdään vaikka 1 biisi, 2 biisiä kitaroilla, sitten tehdään bassoa, sitten tehdään laulua. Että se vähän keventää sitä just näin, kyllä. taakkaa. Muistatko, mitkä bassokamat sinulla oli debyyttiä tehdessä?
en kai mä sitä mun piiviitä tuonut. No, kun minulla oli semmoinen muistikuva, että se olisi ollut se piivi. Olisiko se ollut se piivi? Semmoinen kombo. Kombo, Niin. kyllä. Myöhemmin tunnettu Pentti. Eikö Monsteri? Ei Penttiä, Monsteria. Monsteri. Se oli mun ensimmäinen niin kunnon, tai se oikeastaan mun ensimmäinen vahvistin tai kombo. niin se voi hyvin olla, että se on ollut siellä. Mulla on vahva muistikuva, että se oli se ja sen jälkeen sinulle tuli, oli se Hartke, mikä? Joku nuppikaappijärjestelmä, se mitä jollain keikalla jollain oli ollut ja me oltiin niinku ihan, että tämä on ihan törkeä. Oliko muuten Hartke? Joo, mä oon unohtanut kokonaan. Ehkä Hartke, joo. Se oli joku semmoinen vielä, että sitä ei niinku, siinä oli jotain, että sitä ei saatu mitenkään helposti, että olisi ne harvinaisia tai jotain. Niin. Sitten mikä se oli se yksi Megabass? Piivin Megabass, vai oliko se tuli se ennen Hartkea? Se. Ja eikö se tullut sieltä joltain sun tutulta? Se Sainion, joo, Kirka Sainio. monessa bändissä on ollut mukana Muistan, että se oli kova juttu, heavy-bändiä. että Sainion Kirkan vanha Megabassi. Se muuten oli. Megabass, ihan törkeä siis. Se on ehkä varmaan ollut, mä veikkaan, että se on ollut se eka mun V-hit studiolla, eikä se Monsteri. Joo, koska kyllä. Monsteri oli kuitenkin aika rujo. Se oli aika rujo. Joo, mä luulen, että se on se Megabassi ollut kyllä, joo. Sitten kun debyytti saatiin tehtyä, tosiaan meillä venähti ehkä niinku parilla viikolla se ja kaikki niinku haluttiin ihan valtavasti tehdä sen eteen ja teimme toki kaikki meidän parhaan kykymme mukaan, vaikka sitten myöhemmin huomattiin, että siellä ehkä pieniä puutteita saattoi nyt ollakin. Muistatko sen jälkeisiä keikkoja? Eli ihan ekoja Bodom-keikkoja. Oliko Lemillä sitten oliko se sitten heti silloin tuon nauhoituksen jälkeen? Onko se just toi, mikä on tuolla toi? Siellä on se tiettävästi ainoa keikkajuliste, mitä on olemassa. 18.10.97. Joo. Lemi suolistaa ja soi. Stamina, Horna, niin. tämän tyyppisiä bändejä. Ja Stamina, Horna. Keikka oli buukattu Inearted nimellä ja sitten kun bändi nousi lavalle, niin sitten Aleksis spiikkasi, että tässä on nyt käynyt semmoinen kauhea väärinkäsitys, että nyt on bändi vaihtanut nimeä ja sitten se oli niin kuin ensimmäinen virallinen Children of Bodom -keikka. Ja sitten ei ehkä ole hirveästi muistikuvia minullakaan, ei kyllä valitettavasti. Kyllä mä muistan sen tai luulen muistavani sen miljöön ja sen rakennuksen ja muistan Staminan jätket jo sieltä ja muistan vähän sitä backeria ja tollain. Et jotenkin, ja Hornat tavattiin mun mielestä ekan kerran kanssa silloin. Kyllä. Oli kans rajuja jätkiä. Niillä oli aika raju show silläkin keikalla. Ja joo. Hämärä tämmöinen muistikuva, siitä on ehkä Aleksanterikaan joskus ollaan juteltu, että se oli Lemin Tapiola-talo ja siellä oli flyygeli lavalla, mikä piti siirtää pois ja sitten tietenkin ennen kuin päästiin mitään kamoja laittaa kasaan, niin meidän piti porukalla se sieltä nostaa alas se painava flyygeli ja sitten tietenkin keikka kun oli ohi ja kaikki kamat oli purettu, niin sitten jouttiin vielä punnertaa se sinne takas. Tämmöinen Tätä en muista. Aika painavia. Onko tämä se keikka, minkä jälkeen mentiin Jaskan mökille? Ei voi olla. Koska nyt jos on lokakuu, niin on varmaan ollut kyllä aika. En ole kyllä varmaan. Se on mahdollista, koska Lappeenrannassa oli muutamia keikkoja, mutta suurin osa oli talvikeikkoja. Teillä oli myös joku toinen Lemin keikka myöhemmin, mutta tuon Lemi suolistaa ja soi-tapahtuman jälkeen oli sitä Dimmu Porkirin lämpäriveto Lepakossa, mikä oli jotenkin aivan käsittämätön. Onko sinulla siitä mitään muistikuvia? On, mulla on hyvin hyvätkin hyvät, mutta siis joitain ihan suht niin kuin eläviä muistikuvia siitä itse keikasta. Muistan, että oli tosi jännää. Tietenkin Lepakko oli aika legendaarinen paikka ja sellainen niin kuin isompi meininki kuin siellä Lemillä esimerkiksi. Ja sitten totta kai kun tuommoinen kansainvälinen bändi, niin se oli hurjaa. Mä muistan kyllä, että Kusessa siinä niin kuin oli ja sitten keskittyi ihan maailman niin kuin, mä muistan, kun tiedätkö, vaikka oli painanut jonkun soundin vahingossa vähän myöhäistä tai jotain, niin se tuntui sillä, että niin kuin katastrofi ja kaikki tällaisia niin kuin ihan, no semmoisia, mitä siihen niin kuin aloittelevaan uraan niin kuin kuuluukin. Ja mitäs sitten sen jälkeen? Mä muistan, että oltiin sitten jatkoilla keikan jälkeen niin jonkun niistä hotellihuoneessa. Ja sehän oli vasta niinku... Se vasta olikin. Niin, se vasta olikin niinku siellä niinku starojen kanssa. Ne oli mun mielestä siinä presidenttihotellissa. Mun mielestä kaikki bändit oli aina siellä. Joo. Mutta enpä mä oikein muuta muista.
huikeeta. Siis muistelen näin, että setti oli tosi lyhyt, joku 20 minuuttia, 25 minuuttia tai sitten vaan soititte ne biisit ihan nopeasti, mutta sitten on joku video, en tiedä, olisiko se jopa siitä keikasta, että olisi YouTubessa. Ja on varmaan, joo. Olin miksaamassa siis sen keikan, koska kiersin teitä miksuuttelemassa 97-2002. Ja muistan vaan sen, että se oli niinku aivan täyttä turpaan lyömistä se keikka, ja siinä niinku näytettiin, että sen jälkeen kaikki puhuu, että mikä tämä porukka on. Oliko debyyttilevykään se niillä näppäimillä oli just tulollaan? Joko se oli just tullut tai oli tulossa heti ton jälkeen? Se oli just siinä, joo. En muista tarkalleen. Mutta joo, se oli just siinä, niitä aikoja, joo. Se oli huikea, ja sitten keikkaa tuli paljon, siellä oli heti kaikkia Tavastien keikkaa ja muuta, mutta löytyy kaikki ne settilistat on vielä niistä ihan ekoista. Mulla on jopa en muista toinko silloin tänne, kun kävin baarin, Boodon Blue Moon, niin siellä nähtiin edellisen kerran, niin toin mukana niitä tarvikkeita tänne kaikkia seinälle, muistoesineitä, niin löytyy myös toi kanavalista, mikä on Dimmun keikan. Okei, joo. Eli sillä päiväyksellä lähetetty sinne ja se kaikki lavakartat piirretty ja muuta. Joo. Sä saatoit tuodakin. Mä laitoin niinku esille, kun sä toit tuon Lemi-jullarin silloin. Joo. Sitten me tehtiin kaiken maailman single-sessioita ja muita ja keikkahommia. Ja sitten tuli kakkosalbumin vuoro. Mitä muistat Hatebreederistä? Ainakin vähän muuttu tekotavat ja asenteet. Mä en oikein niin kuin muista. Siis samassa paikassa vedettiin. Ja muistaakseni, vitsi kun mä en oikein muista varmaan siitä ekan levyn, että miltä se, se soittaminen niin sit tuntui. Mutta Hatebreederillähän sitten, niin muistat, sitä niin hinkattiin sitä itse soittoa niin enemmän. Ihan todella paljon, koska otettiin oppia siitä ekasta levystä, että siellä oli niin paljon kaikkia pieniä asioita, mitä tiedettiin, että voidaan tehdä paremmin. Niin sit ja pitää painottaa sitä, että me tehtiin nauhalle, eli Alesiksen Adat, yksi nauhuri pystyi äänittämään 8 raitaa, niitä synkattiin sitten monta nauhuria. Meillä oli 40 raitaa tokalle levylle, kun tehtiin. Joo. Ja kaikki, mitä siellä on soitettu oikeasti. Eli ei ollut sitä, että no painetaan undo, että käytetäänkin sitä edellistä, tai että otetaan Edge-editillä, siirretään tästä tonne, vaan se kaikki oli aitoa, rehellistä, se tuli sieltä just sellaisena niin kuin se oli. Ja jos haluttiin joku tiukemmin, niin sitten piti miettiä, että uskalletaanko painaa rekkiä ja äänittää päälle. Ja tavallaan se on tosi kova koulu, mutta se on myös hieno koulu niiltä osin, että silleen kaikki vanhat klassikkoalbumit on tehty ja siinä kun rima nostettiin ylös, se oli aikamoista hinkkaamista. Muistatko tämmöistä, että oliko jo tokalla albumilla vai vasta niin kuin sen jälkeen, kun tehtiin jotain kovereita tai sinkkuja, niin mehän vaihdettiin niin, että rumpujen jälkeen ei tehty bassoa, vaan tehtiinkin komppikitarat. Mä jotenkin muistan, että mä olisin aina tehnyt niin, mutta olisiko Something Wildilla ollut sitten, että rumpu, basso, tämmöinen klassinen järjestys. Ja muistelisin niin, että sitten niitä piti korjailla vähän niitä, kun sitten tietenkin Aleksi oli niin saattanut näyttää jonkun vähän yhdellä tavalla ja sitten saattoi joku juttu muuttua. Tai sitten me löydettiin joku semmoinen, että me voidaan tarttua bassolla johonkin. Niin sit muistan semmoisen, että jossain vaiheessa me tehtiin ihan semmoinen niin että periaatepäätös, että tehdään ekana noi komppikitarat, kaikki pääsee vähemmällä, että ei tarvitse korjata mitään, ei tarvitse uusia mitään. Ja sitten me pystyttiin vielä niin löytää sieltä jotain yksittäisiä juttuja, mihin tartutaan. Ja sitä suosittelen edelleen, jos tehdään tiukkaa metallia, mitä halutaan tehdä, että kitarat ekana ja sitten sen jälkeen basso on niin paljon helpompi vetää, niiden kun voi tukeutua sekä rumpuihin ja komppikitaroihin, plus että kun siellä voit sitten tehdä kaikkea vähän vapaammin. Niin. Kyllä, samaa mieltä ja en mä ikinä ajatellutkaan, että niinku Bodomin olisi pitänyt mitenkään eri tavalla tehdä se, että kyllä se nyt ainoa tapa kyllä meillä. Ja voin kuvitella, että monessa muussakin metallibändissä on hyvä tuo järjestys. Kyllä. Oliko silloin vielä sama vahvari, muistatko, koska jossain vaiheessa se muuttui sitten, tuliko se joku rantasauna tai joku? Mullahan tuli ne ampekit sitten, niin. SVT ja sitten rantasauna siihen alle. Joo, se oli jossain niillä huudeilla siellä 90-luvun loppua, 2000-luvun alkuun. Niin. Muistan ainakin keikolta, että semmoista raahattiin. Joo, niitä ampekit oli kyllä aika alusta saakka, joo. Kyllä. Mikä oli sun särön bassossa, koska sehän hirveästi ei clean soundia sitten ehkä pienen alkuetsiskelyn jälkeen käytetty. Mitäs mulla on ollut? En muista nyt ihan aikajanaa, mutta siis Sansampin jotain eri versioita käytetty. Jotain PSA-1-tyyppi, niitä niin kuin alkupään. Niitä räkkimalleja oli. Sitten oli myös joku pedaalikin mun mielestä jossain vaiheessa. Joo.
Sitten jossain vaiheessa oli ihan toi Overdrive. Sehän oli aika pitkäänkin mun mielestä kulki sit mukana. Ja sitten myöhemmin tuli sitten noi Dark Glassit sun muut. Mutta mä sanoisin, että Sansanpit oli kyllä hyvin aikaisessa vaiheessa. En muista, onko ollut ihan niinku, onko Warheartin alku vedetty sillä, mutta Veikkaan, että on niin. vähintään viimeistään miksauksessa on, Niin. jos ei ollut meillä jo siinä valmiina niin kun, vahvistimen kautta tulevaa, niin sit miksauksessa on ainakin laitettu. niin, joo. Ja se oli aika semmoista hyvää ampiaispesää haettiin sinne, että Kyllä. polkastaa traktori käyntiin ja se on niinku se Kyllä. rutkuttelusoundi siellä. Kyllä, mutta sen mä muistan noista Hatebreederistä, että se basson soundihan muuttui siinä niinku siis äänitysten niinku Aikana. Niin, tai niinku soiton aikana. Joo. Että niinku kielet, että niinku, mä en muista mitä kieliä silloin käytettiin ja kuinka hyvin sitä niinku itse bassoa huollettiin, mutta siis niinku, että Warheartissa niinku tyyli biisin alussa saadaan clean soundi ja sitten biisin lopussa, kun se tulee uudestaan, niin ihan tuhlu. Pumppu, niin just. Eli kun hikoilee, ja Niin. tosiaan me ei soitettu ihan paria ottoa siihen, Niin. vaan soitettiin paljon, niin sit mitä enemmän soittaa, niin sormista voi Kyllä. irrota tavaraa ja se sitten muuttaa soundin aika tunkkaiseksi, niin Kyllä. en muistanutkaan. Joo, ja sitten silloin ei varmaan, tiedätkö, älynnyt. Nykyään, tiedätkö, pesee käsiä ja pitää hygienia sillä lailla, että se pysyy mahdollisimman puhtaana just tonkin takia. Kyllä. Mutta se kuuluu sen levyllä edelleenkin, että se alkuriffi kuulostaa ihan erilaiselta siellä keskellä kuin siellä alussa, kun se on jotenkin tuhnuuntunut siinä matkalla. Ihan törkeä siistiä. Ihan vaan niinku kielten niinku Huolemista. likaantumisen tai otelaudan likaantumisen takia mun mielestä. Ei siinä mitään muut vaihtoehtoja vaan. Ja ei tee biisistä yhtään huonoa. Niin. Tuo vähän se lisää. Minulla on semmoinen vahva muistikuva tällaisesta, että Aleksi sanoi, sulla oli lempinimi Torso, eli siis tämä niin kuin Henkka T. Blacksmith. Ja lukee jossain lapussa, että Torso osallistuu talkoisiin. Eli siis mitä tämä termi sulle kertoo? Se varmaan kertoo sitä, että piti opetella sama riffi, mitä kitaratkin veti. Juuri näin, koska yleensä kun kitarat sahaa sitä tiukkaa settiä, niin bassolla on helppo sievät neljäsosia taustalla ja pidät tanakan pohjan siellä. Mutta jossain vaiheessa muistan, että Aleksi ja Aleksanteri vähän suivaantui siihen, että teikäläisille pitää saada kans niinku vähän jotain vaikeampaa kuviota ja sinun piti osallistua talkoisiin. Joo. Biisi on Black Widow. Joo. Kohta on 2 minuuttia 34 sekuntia, Joo. missä siellä lähdet siihen riffittelyyn mukaan. Minä kävin katsoa sinun Wikipedia-sivua, josta oli hirveän hauska. Siellä mainitaan notable licks, eli likit, joista sinut tunnetaan. Hassua on se, että ne kaikki on meidän yhdessä tehdyiltä levyiltä, mikä oli tavallaan tosi siistiä. Ja toihan oli niinku Aleksin semmoinen niinku näyttämä, että nyt mennään näillä. Pari siellä oli semmoisia, mitä me ollaan jälkeenpäin tehty johonkin silleen, että hei, että lähdetään tästä tolleen. Että muistan näin, että kun me tehtiin etenkin Hate Crew Death Rollilla, puhutaan siitä hetken päästä, mutta siellä niin tartuttiin, otettiin vapauksia. Ne ei ollut ihan niitä perinteisempiä juttuja, vaan siellä jotenkin se hassuttelu lähti ihan lapasesta ja sitten ne on niin niitä notable licks. Okei, mä en ole huomannut tuommoista osiota, täytyy käydä katsomassa. Käy ihmeessä, se on tosi hauska ja tosi hienoa, että jengi on siis bongaillut niitä, että kun ne kohdat, missä et soita peruskuviota, ne on niin niitä juttuja. Siellähän on paljon bassolla sellaista, että tartut kaikkiin laulumelodioihin ja sellaisiin laulurytmeihin. Siellä on sellainen sopivan verran mun mielestä just, että ei perus. Niin, ei ihan perus, joo. Mutta en ole kuitenkaan, tiedätkö, mikään soloilija. Juuri näin. Että joo, täytyykin katsoa toi. Musta Mutta joo, Black Widow, sehän oli tosi vaikea silloin. Muistan, että sitä niinku, sit kun sitä joskus vedettiin livenä, niin se oli aina kauhea paine. Se on sellainen kunnon niin sormilihastreeni. Kyllä. Onko tämä näitä kuuluisia Hämähäkin harhautuskuvioita? Melkeinpä, joo. Mistä olisi toi Latvalan Roopen kommentista, että hän teki jonkun warm-up-kuvion, mitä hän kutsui nimellä Hämähäkin harhautus, koska siinä niin sormet menee silleen, että Hämähäkki harhautuu myös. Just näin. Kyllä. Sitten käytiin paljon tekemässä keikkaa. 2001 oltiin muun muassa Euroopan kiertueella Follow the Reaper-rundilla ja siellä oli kaikenlaisia hassuja sattumuksia ja katsottiin Top Secretia joka ilta. Ja, onko sinulla siitä kiertueesta tai sen ajan keikoista mitään muistikuvia? No sehän oli niinku se, siis se oli se Primal Fear-kiertue. Primal Fear-rundi on co-headline. Niin se piti olla co-headline-kiertue ja sehän oli niinku tavallaan eka semmoinen iso kiertue. Muistaakseni meillä oli eka kertaa niinku kunnon taustalakana ja oli niinku vähän isompia paikkoja. Ja se oli mun mielestä semmoinen eka niinku kunnon rundi. Tuntui sillä niinku, että ollaan niinku tekemässä vähän isompaa. Ja en mä oikein muista sitten. Mehän mentiin ihan Espanjaan, Italiaan asti.
Kyllä. Ja en mä oikein muista. Mä en muista kenen. Me oltiin sen Sacred Steelin kanssa samassa bussissa. Kyllä. Joo. Saksalainen power metal bändi lienee oikea termi. Hauskoja sällejä. Mitäköhän niille kuuluu? Hey, thanks for asking, Hanko. I'm Matthias from Sacred Steel. I'm Garrett from Sacred Steel. We're still around, we're doing fine and still holding the flag of heavy metal high. When I think back to the tour, it was really good memories, and the thing I remember is when we were picking up the Children of Bottom guys from the airport, the bus driver was kind of surprised and he said, "This cannot be a Finnish metal band, they're not drunk." Well, that changed during the tour then later on, but we had a great time, we shared the bus together, and yeah, it was really Lots funny of tour. metal, lots of drinks as far as I remember. Absolutely. So yeah, cheers from Germany, Children of Bottom, and happy anniversary Astia Studio. Yes. Muistan, että heidän roudari Apollo oli se hänen nimi. Ja sitten kun Aleksi kuuli tämän kaverin nimen, niin hän sanoi, että minun koirani nimi on Apollo. Ja sitten tämä oli silleen, että kutsutko sinä minua koiraksi, joku tämmöinen hassuttelusetti oli siellä. Mä en muista. Ja 2001 tehtiin paljon keikkaa. Toi oli eka Euroopan rundi, missä olin, ja itse asiassa ainoa pitkä Euroopan rundi, missä kävin teitä miksaamassa. Ja me lähdettiin sitten, oli Etelä-Korean keikkaa, Japanin keikkaa, ja mentiin tonne Etelä-Amerikkaan, Machete Up Your Ass Story, missä oli Meksikon keikat, missä promottori katosi sitten kesken keikkojen, ja oli kaiken maailman hässäkkää, mutta niistäkin henkissä selvittiin sitten kaiken Tässä oli sitä samaa rundia. Joo. Kyllä. Ja sitten olikin jo Wacken 2002. Kävin teitä miksaamassa siellä. Silloin päätin jättäytyä sivuun siitä rundaamisesta, että teillä vasta alkoi niin urkenemaan toi homma. Ja itse keskityin sitten studioon enemmän. Ja muistatko siitä Wackenin keikasta 2002? Onko se ollut meidän toka Wackeni? Eikö me oltu silloin Se on varmaan ollut toka, 9 vai 98 me oltiin kanssa? Joo. En, koska eka mä muistan, se oli sellainen teltta. Mutta toka mä en muista, oliko sekin teltta? Tämä oli päälava. Siellä oli 2 päälavaa vierekkäin, ja teillä oli just tullut managementtidiili Geraldin kanssa, joka oli yksi niitä järjestäjiä. Hän hoiti teille perjantai-illalle 9:30. Aha, okei. Eli yksi kovimpia slotteja heti Bruce Dickinsonin jälkeen, joka veti siinä toisella päälavalla omaa sooloprokkista. Puolivälissä Brucen keikkaa, puolet yleisöstä siirtyi siihen teidän lavaa eteen odottamaan. Okei. Ja se oli niin kuin aivan siis niin kuin itselleni hienoimpia hetkiä live-miksaajan uralla ikinä. Et bändi oli niin kovassa iskussa, että siinä ei ollut mitään järkeä, ja yleisö oli aivan messissä, ja se oli jotenkin todella tiukka setti. Okei, joo, tuo on kyllä nyt jotenkin mennyt. Se on ehkä se, että kun Wackenissa on kuitenkin vedetty sit niin monta kertaa päälavalla myös, ja hyvään aikaankin, niin sitten ne menee vähän niin kuin sekaisin. Kyllä. Et ei siinä mennyt mun mielestä montaa vuotta, kun oltiin sitten taas päälavalla primetimeen. Kyllä. Hate Crewn tiimoilta. Hate Crew Death Roll oli seuraava albumi, ja Wackenista kun kotiuduttiin, ei mennyt montaa päivää, niin ruvettiin albumia tekemään. Ja itse otin siinä levyllä semmoisen lähestymiskulman, että kun bändi oli hioutunut, jotenkin se keikkameininki oli hioutunut ihan tajuttoman kovaksi. Ja aiemmin levyillä minä koen niin, että sieltä ei ollut tullut se live-energia vielä esiin. Niin se oli semmoinen, mitä halusin lähteä hakemaan, että nyt niin kun tuo se vaaran tunne sinne oikein kunnolla. Ja sitäkin levyä soitettiin aika pitkään ja hartaasti, mutta muistelen näitä, tässä puhuttiin siellä Bottom Blue Moon -tapahtumassa, että minä muistan, että niitä otettiin pitkiä ottoja ja silleen, että ei välttämättä edes käytetty, tai ei käytetty niitä ihan vain lyhyitä pätkiä, vaan että koitettiin saada se semmoinen pitkä eheä otto, koska silloin siihen tulee se yksi ja sama energia siihen soittoon. Ja voimakkaasti niin kun halusin sillä levyllä, että viedään kaikki ihan sfääriin, ja todellakin vietiin, että onko sen levyn teosta mitään muistikuvaa? Sitä me tehtiin toista kuukautta, äänitettiin myöskin. Siitä on enemmän muistikuvaa. Oltiin siellä uudessa paikassa. Joo. Tai silloisessa uudessa paikassa. Ja se oli tosi hieno, kun siellä oli kaikki hienot majoituspaikat. Niinhän se oikeat sängytkin. Niin, ja tosi paljon tilaa muutenkin. Oli eri tasoja ja eri huoneita. Ja muistan kyllä, että siellä vietettiin paljon aikaa, ja se oli kesäaikaa. Muistaakseni oli kiva myös hengalla Lappeenrannassa. Itse nauhoituksista muistan, että niinku ideologia oli eri, että niinku just vedettiin pitkään ja haettiin vähän semmoista niinku groovea, mikä mun mielestä kyllä niinku kuuluukin siinä levyllä niinku hyvin. Muistan ehkä silloin turhauttavaa oli se, että
otettiin kuitenkin pitkiä otteja, mutta otettiin monta kertaa. Kyllä. Ja sitten mä en aina tiennyt, että mikä oli se, mitä piti korjata. Ja sitten sä et kertonut, vaan sä ehkä halusit pitää sen jostain syystä tällaista, ehkä se oli sun metodi. Mutta vedettiin sama otto monta kertaa, ja sitten mä en tiedä, että mitä pitää muuttaa. Ja sanoin, ei vedät vaan samalla lailla. Sitten mä sanoin, okei, vedetään vaan. Turhauttavaa, kun ei tiedä. Me on huomannut jälkeenpäin, että jos me ei kerron, että se on toi, niin sitten soitellaan vähän sinne päin, ja sitten ruvetaan skarppaa siinä kohtaa, mikä se on, ja silloin usein menee pieleen, kun skarppaa. Mutta sitten kun ei skarppaa, vaan vetää aivot nollilla ja koko ajan täysiin, niin se jotenkin päästään nopeammin lopputulokseen. Se voi hyvin olla, joo. Siinä vaan pallilla kun istuu, niin se tuntuu siltä, että nyt kun mä en tiedä yhtään, mihin mun pitää nyt keskittyä, niin sit niin tulee sitä mistään kohdasta hyvä. Kyllä, ja pahoittelin sitä huonoa kommunikaatiota silloin, että siinä olisi pitänyt vaan sanoa, että aivot nollille ja rokkaat niin lavalla vaan, ja että saadaan se energia, koska silloin kun sitä ei tarvitse muuttaa, niin silloin se on itsessään kohdallaan, että vaan otetaan, että se loksahtaa, eli lukkiutuu siihen taustaan. Ja sillä levyllä me koen, että ne niin kuin instrumentit saatiin, että kaikki teidän soitto hitsautui yhdeksi semmoiseksi valtavaksi vyöryväksi massaksi, mikä vaan jyräs yli, ja se niin kuin, että aiemminkin se oli ollut tiukkaa, mutta nyt se jotenkin nostettiin uuteen sfääriin sillä. Ja se oli turhauttavaa, ja siellä tehtiin vaikka mitä. Muistatko Angels Don't Kill -kappaleesta kohdan Hulluus hiipii? En. En muista. Just ennen kitara- ja kiipparisooloa me laitettiin sinne lisäbasso, mitä ei yleensä oltu laitettu. Siinä on joku semmoinen filtteri aukeaa, tai siinä on joku flangeri tai jotain, mikä veti siinä just ennen kuin alkaa se Siinä on ne pari tahtia, missä Jaska soittaa semmoista hyssyttelyä kahden raidin, kahden haitsun taktiikkaa, niin siihen tuli joku semmoinen, vai onko se sen lopussa? Jossain siinä tulee semmoinen 2 tai 4 tahin pätkä, mihin me pantiin lisäbasso, koska sinne haluttiin tehdä semmoinen, ja sen nimi oli Hulluus hiipii, koska mitään hän ei voinut niinku äänittää ilman, että silloin olisi ollut joku merkitys ja nimi, vaan se kaikilla oli joku. En kyllä muista. Joku tämän tyyppinen. Täytyy kuunnella. Hulluus hiipii. Kyllä. Tai ehkä on vaan helpompaa, että minä näytän sen. Meillä on tuossa ruudulla auki Angels Don't Kill -kappaleen multiträkki, ja otetaan sieltä kakkosbasso raita nimeltä HH, eli Hulluus hiipii, ja kuunnellaan, millä se kuulostaa. Siinä on meillä Hulluus hiipii, ja se löytyy biisin kohdasta 3 minuuttia 40 sekuntia, eli sen kitara- ja kiippariliidin jälkeen. Pari keikkaa pitää hypätä taaksepäin. Muistatko, kun oltiin ekaa kertaa Stratovariuksen ja Himin kanssa keikalla? Muistan. 98 tai 99 jompikumpi keväällä. Eikö niitä ollut useampi keikka? Niitä oli useampi keikka, 3 keikan putki, mistä 2 oli tolla porukalla, ja välissä me käytiin tekemään Rauman baarikaappi. No niin, just aivan. Oliko siinä Turku ja Tampere ja sitten tämä Rauma? Oli, joo. Rauma oli siinä välissä. Joo. Muistatko baarikaapin keikasta yhtään mitään? Muistan hyvinkin, että lipunmyynti oli vaatimatonta. Ja 2 henkeä. Oliko 2 henkeä? 2 henkeä maksanutta oli paikalla. Niin just näin, ja sitten oli 7 henkeä yhteensä. 7 henkeä yhteensä, kun siinä oli sitten ne työntekijät ja muuta. Joo. Siellä oli jotain valtavia laservaloja, mitä me pohdittiin soundcheckissa, että pitäisikö nämä ottaa käyttöön. Vitsi, miten siistiä olisi. Onneksi ei otettu, olisi ollut aika noloa. Ne 2 henkilöä Pogossiin eessä. Joo, sen mä muistan. Ja muistatko, mitä se toinen teki? Muistan, kun se kaatoi sen mikin siihen, Allun laulumikin siihen lattialle, ja sitten kopsahti siihen ja soitettiin. Ja sitten se otti se, sori. Sitten se laittoi sen takaisin. Ja mä vähän sanoisin kesken biisin siihen mikkiin, sori. Me otti pari vuotta sitten joku kaveri laittoi viestiä, ja hän fiilisteli, että hän oli kerran Raumalla katsoa Podomien keikkaa, että olitko siellä miksaamassa, siellä oli aika vähän porukkaa, että olisiko meitä ollut 2. Mietin, että pitäisikö kysyä, en ilkeä kysyä, mutta hän oli siis toinen näistä sankareista. Terveisiä sinne kovasti. Joo, mutta muistan, se oli tiukka paikka silloin. Ennen keikkaa me yritettiin miettiä, mitä me tehdään, ja sitten muistan, me tehtiin vaan sellainen päätös, että nyt vedetään niin kuin, että oltaisiin treeniksellä, että ei tässä niin kuin muu auta. Kyllä. Sitten vedettiin, ja sitten pari bogos siinä, mikä tietenkin auttoi sitten tietenkin vähän fiilikseen. Mutta kyllä mä muistan, että silloin se keikan jälkeen niin oltiin aika niin kuin tummissa vesissä. Mietittiin, että mitä tästä tulee. Mä muistan, että se oli näiden 2 keikan välissä. Että siinä ehkä tuli semmoinen niin reality check-tyyppinen. Onneksi päästiin sitten pakkihuoneelle vetämään seuraavana iltana. Se oli aivan täynnä ja se oli ihan valtava meininki. Mutta se on varmaan ihan niitä harvoja keikkoja, missä on sitten ollut tuommoista määrää porukkaa, koska sittenhän se hetken kuluttua hommahan räjähti aivan käsiin. Joo. Toi on ollut mun mielestä niin vähiten
Ja se on niin kuin aina muistettu, että se Rauman baarikaappi on niin se, tavallaan se vähiten yleisöä koskaan. Ja sekin on silleen tosi kova paikka ja ihan äärettömän hienoa, että sit sinne ei niinku menty tyyli haukkumaan yleisöä tai mitään tämmöistä, vaan että sinne on tilattu, sitten tulee tietty liksa, annetaan paras keikka ikinä sillä ajatuksella, että kun ne 2 tyyppiä menee sanoa, että olisitte ollut näkemässä, että ihan tajuttoman kova meininki. Ja muistan, että meillä oli tosi korkea moraali kaiken niin kuin keikkahomman suhteen, että yleisö oli aina se tärkein, että yleisön pitää saada rahalle vastinetta ja heille pitää antaa se kaikkensa, että ei saa mennä sinne sanoa, että miten Impalet Nazarene toteskaan, että montako teitä on painakaan sinne, minne aurinko ei paista, kun taas niin kun ajatus oli enemmän se, että hei, mahtavaa kun olette tulleet ja nyt niin kun näytetään, että seuraavalle keikalle jokainen tuo 20 kaveria mukanaan. Joo, ja kyllähän se oli aina, että kun siihen lavalle mentiin, niin sitten pantiin se niin kuin vaihde päälle ja sitten millään muulla ei ole mitään merkitystä. Kyllä. Se alkupäätoimintahan teillä oli, en tiedä, oletko ikinä ajatellut tätä, mutta albumithan tuli 1,5 vuoden sykkeellä. Eka albumi, toka albumi, 3. albumi. 4 meni joku 2 vuotta, mutta keikkoja oli ihan törkeä paljon enemmän kuin kertaakaan aikaisemmin. Ja myöskin niin kuin, totta kai keikkoihin meni sitä aikaa, mutta sitten se kunnianhimo lähti kasvamaan siinä, että niin kuin, vaikka bändi kehittyi ihan valtavasti, työ treenasitte vieläkin enemmän. Kyllä me treenattiin tosi pitkään. Mä en muista milloin se oikein loppuu. Ehkä joskus siinä, varmaan ehkä just Hate Crew Death Rollin jälkeen, sitten rupesi pikkuhiljaa niinku laantumaan se treenauksen määrä. Että ehkä siinä oltiin saavutettu sitten joku tietty rajapyyttä. Lakipiste, koska niin. Sen jälkeen kun se saavutat tietyn tavallaan niin soittotiukkuuden, niin eihän se häviä mihinkään, etenkään tuolla keikkatahdilla ja tuolla, miten paljon te kuitenkin soititte yhdessä, vaikkei se ollut sitä, että treenaatte aamusta iltaa yötä päivää, vaan sittenhän se pysyy yllä tollainen, että kun tekee keikkaa ja muuta, niin kyllä. Se ei tarvii enää sitä päivittäin 10 tuntia. Mutta ehkä se tarvii just sen ekat vuodet sitä ihan käsittämätöntä määrää, että sai sen niinku keikkavarmuuden. Kyllä. Mikä sitten on ollut tehnyt semmoisen niinku ehkä itsetunnonkin niinku bändille tai bändin jäsenille, että voisit tavallaan mennä mihin tahansa tilanteeseen soittaa. Ja Aina selviää. Niin, aina selviää. Ja silloin kun kiersin teitä miksaamassa, ja olen kiertoin managerina ja pussikuskina ja psykologina ja miksaajana, niin monitorimiksajana kuin myös sitten saliäänimiksaajana, jos oli omat kamat mukana Suomen keikkoon, niin välillä muistan tehneeni valot toisella kädellä ja miksanneeni oikealla kädellä, koska tunsin kaikki kappaleet ulkoa, ei ollut mitään lasersysteemeitä. Jossain vaiheessa otin semmoisetkin mukaan, mutta siinä kun mennään rytmissä, niin se oli ihan mahtava semmoinen. Ja meitähän heitettiin vaikka minkälaisiin tilanteisiin. Käytiin pari kertaa Venäjällä kääntymässä hyvin hämmentävissä. Siellä oli niin kotistereokaiuttimia 25-30 per puoli, semmoisessa puolikaaren muodossa. Ja joku lämpäribändi, olisiko ollut joku Demons of Guillotinin aikana, paikallinen äänimies räjäytti kaikki alakerrat sieltä ja sitten me mentiin jollain diskanttipilleillä se koko keikka. Ja jommalla kummalla, olisiko se impukkakeikka, sitten on se ihan netissäkin pätkä ja VHS-julkaisu tuli aikanaan. Siellä oli milisit luotiliivit päälle ja konepistoolit kourassa ja sitten siinä venäläiset pitkätukat pyöritti pittiä ja oli aivan hirveä meininki ja itse katsoin, että miksauspyö takanta, että bändi on lavalla ihan liekeissä ja yleisö on ihan liekeissä ja siinä on ne konepistoolit ja luotiliivit päällä nämä. Aika hurjaa. Joo, kyllä se oli hurjaa silloin ja Venäjällä oli aina aika hurjaa, mutta kyllä se oli tosi eksoottista silloin, kun mentiin ekaa kertaa sinne. Mentiin vielä muistaakseni bussilla. Ihan eka mentiin junalla. Okei, mutta Impaledin kanssa mentiin bussilla. Impaledin kanssa oli toka, silloin mentiin bussilla. Se ihan eka setti oli sitten me yritin etsiä, että sitten ei ole vielä sitä, me en ole löytänyt sitä keikkapäivämäärää, että saataisiin sinne teidän nettisivulle se, koska me mentiin junalla, Evo oli mukana ja sitten siellä oli paikallinen promottori Konsta, ehkä maailman sydämellisimpiä ihmisiä, niin Konsta oli meitä vastassa siellä ja hän halasi meitä kaikkia siellä juna-asemalle ja itki ja sanoi, että en ikinä olisi uskonut, että tuutte tänne, että tämä on maailman hienoin ikinä. Muistan, että puhuttiin koko bändin kesken, että nyt täytyy antaa todella tiukka keikka, että tuolle kaverille tämä merkkaa nyt niin paljon. Kyllä. Tokareissu mentiin tuolla linja-autolla Impaledin kanssa. Aleksi Laiholla sattui olemaan panosvyö päällä. Mitä tapahtui Tullissa? Muistan sen Maybe Drugs. What's inside? Maybe Drugs. Niin ne halusi, että avataan ne. Jokainen luoti olisi pitänyt avata ja Evo kaivoi jostain Suomi Finland perkele heavy-lehtiä ja pari toppaa tupakkia. Ja sitten me otettiin valokuvat niistä miliseistä, kun ne siellä poseeras SFP-lehtien kanssa ja päästi meidät menemään. Kyllä. Ja Konstasta vielä sen verran, että Konstan kanssa tehtiin sitten vikat ulkomaankeikat 21 vuotta myöhemmin. Että niin se Hextin ulkomaankiertohan päättyi siihen Pietariin itse asiassa. Aivan. Että aikamoinen niin ympyrä sulkeutuu.
Muistatko meidän bodyguardin tuolla Tokalla Pietarin keikalla? Muistan. Muistan, oli kaksi semmoista hahmoa. Oli se semmoinen karatekan näköinen hahmo ja sitten oli semmoinen niinku iso karhu. Kyllä. Toinen oli muistaakseni Sergei ja oliko toinen Viktor. Ja niillä oli maksettu joku kuukauden liksaa, että ne vahtii punkkareita. Ja me naurettiin, kun mentiin johonkin torille ja sitten yksi ampas tonne ja toinen tonne, että mitä nämä tekee, että miten kun ne oli koko ajan semmoinen, että heti kun joku hyökkää kimppuun, niin hän tulee. Ja Päkkärille ei ollut vessaa. Jaska halusi päästä ennen keikkaa käymään vessassa, niin sitten tämä lähti mukaan ja ne heitti vessasta, sieltä niin kuin yleisövessasta kaikki muut pois ja päästi sitten artistin sinne. Ja keikan jälkeen, kun mentiin hotellihuoneeseen, mikä meille oli varattu, niin toinen niistä otti jonkun nojatuolin olkapäälleen ja se kantoi eteeseen ja se jää tälleen tuijottaa sitä ulko-ovea, että ei kukaan nyt vaan tuu siitä ovesta, jos tulee, niin hän ottaa sen heti kopiin. Se istui siinä koko yön, me juotiin varmaan koko yön läpi ja se istui siinä koko yön ja siinä tuijotti sitä ovea. Security-keijoista lisää. 2001, ennen kuin mentiin Japaniin keikoille, niin me käytiin Etelä-Koreassa Soulissa, mistä on myös huikea keikkataltiointi. Muistatko siitä paikasta turvamiehistä mitään? Tämä on todella spesiaali. En kyllä muista. Mutta onko tämä security-keijo? Juuri tämä. Eli siis, niin hassua, kun se on, kyllä sen voi ääneen sanoa, siis mehän tykättiin laulaa. Mun mielestä se oli ihan mahtavaa. Me laulettiin Kiva R-kioskilla ja me laulettiin Särkänniemeen niitä moniäänisiä juttuja. Siis ei ollut kännyköitä, aikaa piti jollain tavalla. Siellä kun me oltiin, ja siellä oli niitä todella Matrix-elokuvatyyppisiä security-keijoja, milloin oli kaikki ne koko mustissa ja peilikekeet ja radiopuhelinyhteydet, niin nyt pyöri siellä aika paljon. Sitten, kun pyörisin auton ympärillä, niin minä en muista kuka aloitti, mutta joku aloitti laulamaan Whitesnake-yhtyeen Still of the Night-kappaleen väliosan melodialla Security-keijo. Security keijo, jonka jälkeen yhtäkkiä koko bändi ja ketä meitä oli Kruuta, minä ja Evo, Timo, IC oli siellä kanssa, niin yhdyttiin laulamaan sitä biisiä ja sitten siellä tuli kaikki ne security keijo. Pieni lauluhetki, sitten se yhtäkkiä hyytyi ja kaikki vaan katteli toisiaan hymyillä. Ja musta se kuvastaa tosi paljon sitä hämmentävän hyvää meininkiä, mitä silloin oli, koska siis nyt, jos me ehdottaisin, että ruvettaisiko nyt vähän laulamaan, mitä ihmettä. Niin, kyllä. Joo, muistan kyllä elävästi noin. Jossain Tampereella, muistaakseni oltiin Särkänniemen parkkiksella yötä ja sitten tultiin jostain takaisin siihen Dösälle ja sitten ruvettiin laulaa sitä Särkänniemen jossain stemmoissa. Ja sitten muistan, kun Allu sieltä punkasta jotenkin huusi, ei se noin mene, väärin, se menee väärin. Sitten mulla ihan käsittämättömän hienoa. Ja siis kaikki tuommoinen aika ennen kännyköitä, mikä tänä päivänä on ihan uskomatonta, niin kuitenkin piti jollain tavalla aikaa tappaa ja keikkareissulla mitään muuta ei olekaan kuin aikaa. Niin, kyllä. Kyllä. Hei, puhutaan hetki Aleksi Laihosta. Minkälaisia muistikuvia silloin siltä 90-luvun loppupuolen 2000-luvun alun aikakaudelta Aleksista? Niin, no koulussahan me tavattiin ja sitten aika pian pyydettiin bändiin mukaan ja sitten treenattiin ja sitten tultiin tosiaan tekemään demoja ja sitten aika pian levyä. Sitten oli aika kovaa, se oli aika semmoista kovaa, treenattiin paljon ja hengättiin lähinnä niinku treeniksellä. Ja kyllä me hengättiin sitä aika paljon niinku vapaa-aikanakin silloin. Että silloinhan me oltiin niinku ihan niinku parhaimpia kavereita, niinku varsinkin just minä, Jaska ja Allu. Kyllä. Ja Ale kans siinä mukana, mutta sitten Ale ja Allu taas oli sitten enemmän niinku keskenään sitten taas aika paljon. Ja Alehan oli vähän vanhempi. Joo. Mutta just Jaskan ja Allunkaan enemmän sitten oltiin niinku sillä ihan niinku tavallaan parhaat kaverit on. Ja pidettiin hauskaa ja aika paljon kaljuteltiin ja sitten tosi paljon treenattiin ja kuunneltiin musaa. Eli kaikkea muuta kuin sähköpostitse viestin vaihtoa, niin, MP3 lähettämistä. Niin. Ja bändin imagohan oli ekoissa promokuvissa, kaikki oli veitsiä ja oli vähän black metal maali- ja silmäkulmassa, mutta silti niinku se meininki oli jotain aivan muuta. Ei sillä, että niinku joku kulissi olisi ollut, vaan että kun tämmöisiä ilonpitäjiä nyt on. Niin, ja silloin ei oikein ollut mitään kanavia, missä sitä ilonpitoa olisi voinut tuoda julki. Sitten se tuli vasta sitten varmaan silloin Trash Lost Helsingin aikaan ne niinku sillä julkisuuteen näin ilonpito. Se oli jännä juttu, jos niinku ajattelee Aleksiikin, että kuinka huumorimies se oli niinku ennen kaikkea, niin sitten siinä meni aika monta vuotta ennen kuin ihmiset niinku sai ymmärtää, että hän on oikeasti niinku huumorimies eikä hän ole sellainen vakava
veitsen kurkulla pitää niin kuin siinä Kyllä. ekoissa kuvissa. Aleksista muistan tämmöisen, me oltiin Astia-studiolla luultavasti Hate Crew Death Rollia tekemässä ja meillä oli just tullut kaikki Animal Planetit ja tällaisia kanavia ja istuttiin siellä olohuoneessa ja siihen tuli semmoinen niin kirkkaan vihreä, miltei niin kuin kääriän värinen sammakko, mihin Aleksi katsoi sitä ja sanoi, että onpas kirpeä sammakko. Eli eihän kukaan muu käytä sammakosta termiä kirpeä, mutta se kuvaa sitä aivan täydellisesti. Heti jokainen tiesi, että vaikka ei olisi ollut näkemässä sitä, että minkä värinen se sammakko on. Joo, Aleksin toi verbaalinen terävyys, sehän oli siis niinku omaa luokkaansa. Niinku. Aivan omaa luokkaa, että Lanttu leikkasi aivan... Kyllä, niinku... kyllä. Ja aina tuli semmoinen todella sivaltava, niinku, hyvässä ja huonossa, niinku, siis, että pystyi niinku lataa takasta ja sitten pystyi heittämään jotain todella hauskaa. Niinku. Kyllä. Muistan myös tämmöistä, että kun oltiin siellä Primal Fearin kanssa Euroopan rundilla, me on yrittänyt miettiä pääni puhki, minä olen keksinyt sitä. Meillä oli 10 kysymystä, mitkä missä tahansa hetkessä joku tuli kysyä, että kysymys 3 tai kysymys 9, meidän piti pystyä ihan niin kuin salamana antaa se vastaus. Ja ne oli siis semmoisia, että missä on kiva, ja sen vastaus oli R-kioskilla. Mikä maistuu peiskalle? Ja se oli, oikea vastaus oli juusto, koska Aleksi ei tykännyt juustosta. Ja sitten oli joku... Vai omena vai banaani? Juusto oli se. Juusto oli se oli se niin kuin ihan ehdoton ei. Ja minä muistan tämän siitä, koska 2 niistä 10 vastauksesta oli juusto. Mutta en muista kuollaksenikaan, että mikä se toinen kysymys oli. Ja se oli siis, että se piti meidät niin kuin järissämme. Niin. Eli koska rundilla on rankkaa ja pitää olla, niin kuin, ja silloin jo 2001 kuitenkin, oliko se niin kuin toinen vai 3. teidän eurorundi? Se oli 3, joo. Joo. Silloin jo oli sen verran tullut siitä kokemusta, että tietää, että pällihän siellä leviää, jos ei niin kuin hassuttele tarpeeksi ja hoijat tällaisen. Niin minusta se oli ihan mahtavaa, että luultavasti Aleksi keksi tämmöiset 10 kysymystä, mitkä sitten pitää jokaisen pystyä vaikka keskellä yötä tulla ravistelemaan hereille. Ja, pitää mainita myös tämä. Minulla on voimakas muistikuva, että tämä oli joidenkin albumisessioiden välissä. Me oltiin Siukansa äänittämässä bassoa siinä keskimmäisessä lokaatiossa, eli niin kuin siinä Koulukatu 1. Ja muut oli lähtenyt baariin. Ja sitten minä olin jostain syystä ottanut makuupussin mukaan, että minäkin yövyin sitten siellä studion kylmällä lattialla. Me saatiin bassot purkkiin varmaan joskus 3-4 aikaa, käytiin nukkumaan sinne lattialle. Ja sitten tämä Rymy-ryhmä tuli paikalle baarista ja ne veti meille Dire Straitsin keikan. Onko sinulla tästä mitään muistikuvaa? Ei ole kyllä. Eli me maattiin makuupussissa pimeässä huoneessa. Nämä tuli siihen huoneeseen. Ne otti sen meikäläisen mankan, mikä siellä oli, ja laittoi siihen Dire Straitsin live-CD:n. Laittoi sen aika kovalle pyörimään. Ja minä muistan elävästi, että Aleksi Laiho istui minun rinnan päällä haara-asennossa ja soitti ilmakitaralla Mark Knopflerin kuvioita. Ja siihen kommentoi siinä vieressä, kun Ale tai joku oli makas siun päälle ja soitti samalla tavalla. Kommentoi silleen niin kuin silmät kiinni, että kiitos, tosi kiva, joo, oikein hyvä, joo, kiitos paljon, on aivan mahtava keikka, että kiitos. Ja hirveän ystävällisesti vaan ja ärsyttää ihan sikana, me oltiin tosi väsyneitä ja haluttiin nukkua ja nämä vaan veti ja en ehkä koko CDtä vetänyt, mutta siis toikin kuvastaa sitä meininkiä ihan älyttömän hyvin. Joku olisi voinut suuttua tuosta ja sitten siinä olisi voinut tulla vaikka minkälaista sanaharkaa. Silti meistä se oli vaan jotenkin ihan siis käsittämättömän hienoa ja ne veti sitä keikkaa jonkin aikaa, kai ne sitten poistui sitten jonnekin käytävää tai kävikö sitten itsekin nukkumaan, mutta siis eihän tuommoista koe missään. Niin, siis kyllähän se oli aika just tollaista. Mutta usein just oltiin sillä niinku rajoilla, että onko se nyt hauskaa vai niinku ärsyttävää, mutta se ehkä siinä olikin just se juju. Kyllä. Ja se oli jotenkin mahtavaa, että se niinku pysyi sit aina siinä, niinku, että se ei niinku äitynyt mihinkään. Muistelin tämmöisen kanssa, että jonkun bändin kanssa, kun paljon tein keikkaa, lähdettiin keikkareissulle ja kävin hakemaan heidät kyytiin, niin 50 kilometrin päästä basisti halusi jo jättäytyä pois autosta, kun niille tuli sanaharkaa. Niin minä muistan, että olisi niin Bodomien aikana sinne 2002 asti, kun olin mukana keikkareissulla, niin siellä ei niin ollut mitään. Ihan aluksi vähän haettiin sitä, että miten tämä homma toimii, kun me opittiin silloin 97-98 vuoden alussa, miten keikoilla toimitaan, niin kaikki vaan puhaltiin yhteen hiileen. Siellä ei ollut mitään sellaista poikkiteloin asettumista, vaan kaikki vaan niin teki kaikkensa, että niin kaikki asiat hoituu ja järjestyy. Ja etenkin silloin, kun ei ollut hirveästi kruutakaan mukana, niin siellä jokaisen piti niiltä osin osallistua talkoisiin. Joo, kyllä se noin oli. Et siinä varmaan oli sitten just henkilökemia, että just sattui olla semmoista, että niinku ei hakeuduttu semmoisiin tilanteisiin, että olisi niinku riidelty tai lähdetty ovet paukkuun. Se oli jännä kanssa, että jokainen niinku hoiti sen oman tontin silleen, että tarkoitan, että joskus on bändejä, missä yksi tyyppi hoitaa kaiken ja kukaan muu ei tee mitään. Joskus on bändejä, missä jokaisella on se oma osa-alue, niin minä koen niin, että niin kun
siinä jotenkin niin kuin teistä jokainen löyti sen, mitä kukin tekee. Eli se, että hoitaako joku jotain käytännön asioita, hoitaako joku jotain merchandise-juttua tai haastatteluita tai muita, että miten se meneekään, niin se jotenkin, siinä oli hirveän hyvä semmoinen, että siellä ei ollut semmoista niin kuin vastuunpakoilu-osastoa, että tämmöisen kovasti muistan sieltä. Joo, voi varmasti on just näin ollut. Henki oli äärimmäisen hyvää. Kyllä. Erikoinen keikkamuisto. En muista, mihin festareille mentiin, mutta mitä sulle sanoo Dickerin Grave? Äärimmäisen mukava mies, vai mikä se oli se just positiivinen adjektiivi, mitä hänestä käytettiin, kun hän pelasti meidän soittimet sieltä. Muistaakseni joku espanjalainen festari. Espanjalainen festivaali ja lentokentän. Mitä siinä oli tapahtunut? Me lennettiin sinne ja kitarat ei jostain syystä lähtenyt meidän mukaan. Ajateltiinko me, että joku on vienyt jo sinne keikkapaikalle vai siinä oli joku tämmöinen outo sekaannus? Oliko se niin, että ne tuli myöhässä? Niin, ne ei tullut siinä, kun piti tulla ja sitten me yritettiin lähteä sinne keikkapaikalle ja ihmeteltiin ja sitten vähän myöhemmin kävi ilmi, että Dickerin Grave oli ottanut ne ja tuonut ne meille sitten. Mukava mies kun oli. Ja siis hän kertoi, että hän oli nähnyt ne teidän kitarakeisit siellä lentokentällä yksinään jossain nojailemassa vaan. Ja sitten hän oli silleen, että hetkinen, että eihän nämä poronpojat ole täällä. Ja hän oli napannut, ottanut heidän siihen väniin, mikä oli tuonut heidät. Ja sitten hän tuli niinku vartavasti ne tuomaan. Ja se sanatarkka muoto, mitä Aleksi käytti, että reilun tuntuinen kaveri tuo Dickerin Grave. Just näin. Ja siis tämä Dickerin Grave, eli siis Grave Digger-bändi, niin teen kaikkeni pitääkseni yllä Aleksin muistoa muun muassa puhetyylillä, joka on vaikka päivän hyvyyttä tai kiitosten paljous. Tämähän on Aleksin tapa puhua. Ja hänhän ei juuri mitään asioita sanonut normaalilla tavalla. Ja Grave Digger kääntyy siis Dickerin Grave. Ja se kohdistui vielä siihen yhteen henkilöön bändistä. Niinpä. Kyllä. Entä muistatko, että minkä takia oli keikka Raiderissa ananas? Kokonainen ananas. Joo, kokonainen ananas. En muista edes, mistä se on niinku lähtenyt. Se on varmaan, jos mä saisin nyt niinku arvata, niin meillä on joskus jossain ollut ananas ilman, että se on ollut Raiderissa. Sitten joku on tyyliin tuonut sen lavalle. Ja sitten sen jälkeen on päätetty, että sehän pitää olla aina lavalla ja sitten se pantiin Raideriin. En tiedä, menikö näin. Juurikin noin. Eli jossain on ollut kokonainen ananas ja sitten tämä hassu puhetyyli, tämmöinen niin spede-tyyppinen, niin Ukkini puhuu. Hän ei osannut sanoa studiosanaa, hän sanoi Anssin tutio. Ja sitten Aleksi oli kuullut semmoista puhetta vaan spedeleffoissa ja hän sitten oli tosi fiiliksissä, kun pääsi tapaamaan Ukkia, niin että on oikeasti semmoinen henkilö, joka puhuu näin. Niin Ukkini ei koskaan sanonut ananas-sanaa normaalisti, niin me kutsuttiin sitä Ananias, koska Ukkini sanoi Ananias. Ja Ananiaksen lisääminen keikka-raideriin lähti vielä siitä, että Aleksi pohti, että silloin ei tiedetty, että vesinokkaeläimiä, se ei olekaan sukupuuttoon kuollut. Hän ehdotti, että jos laitetaan keikkaraiderin platypus, eli vesinokkaeläin, niin sitten joku allekirjoittaa sen, niin sitten vaan niin sanotaan, että no täällä nyt pitäisi olla se platypus, ei voida ennen vetää, kun nimi on alla ja nyt täytyy olla täällä sukupuuttoon kuollut vesinokkaeläin. Ja sitten ajateltiin jossain vaiheessa, että se on vähän liikaa, että ei ehkä uskalla ja sinne lisättiin se kokonainen Ananias. Mentiin tuskafestareille 98, 99, jotain tämän tyyppistä ja sieltä tuli se bäkkäritarjoilusta vastaavaa, että ootteko ihan tosissaan, että niin pitää kokonainen ananas olla täällä? Joo, että se on tärkeä juttu. Pitää ihmettä, että eikö kävisi joku vaikka törkkihomma? Ei, pitää olla kokonainen. Sitten hän kävi kaupasta sen hakemassa ja me kiikutettiin ennen keikkaa se Jaskan bassorummun päälle ja se nökötti siinä koko keikan ajan ja sitten me se viipaloitiin ja nautittiin siellä keikan jälkeen. Kyllä. Joskushan se oli vaikea siis löytää jossain, tiedätkö, keskellä talvea maaseudulla. Niin mä muistan, että sitten oli jotkut ihan niinku ongelmissa, kun ne ei niinku löytänyt sitä kokonaista ananasta kylän kaupasta. Välillä ovat joutuneet hakemaan pitkästäkin matkasta 2001 Euroopan rundilla Italiassa tai jossain paikassa puuttu kahvia, ne joutuu ajaa jonkun 50 kilometriä hakemaan jotain bäkkäritarjoilujuttuja. Ja Ananiassa oli pitkään mukana, joo. Kyllä. Mikä on, pystytkö sanomaan yhtä semmoista niin kuin tärkeintä oppia, mitä olet saanut Astia-studion sessioista, äänitysjutuista? Piuhan kääriminen. Eli se tarkoitatko routarin totistusta? Joo. Edelleen. Silloin harvoin, kun piuhoja joutuu niputtamaan, niin aina siitä puhutaan, että aina Astia-studion lanseeraama tapa. Ihan mahtavaa. Eli meillä on kaikki tuommoisia pieniä asioita, että kirjoitin siis routarin totistukset kaikille ja siinä piti kääriä piuhat ja tehdä jotain oikeaoppista nostamista, ettei selkä hajoa ja jotain tällaista. Muistan, meidän rivissä niitä piuhoja vedettiin ja
Anssi siinä johti ja näytti, että Ei noin. On monta hyvää tapaa kääriä piuha. Nyt minä opetan siulle ton Henkan mainitseman Astia-studion lanseeraaman kaapelin käärimismetodin. Otetaan peruspiuha, minulla on tässä 10-metrinen mikkipiuha, taivusaa kaapelia. Ei oteta liittimestä kiinni, vaan siitä piuhasta. Ja sitten käydään se läpi. Jos siellä on solmuja, niin ne otetaan tällä vasemmalla kädellä sieltä pois. Ja sitten kun ollaan koko piuha käyty läpi ja sieltä on solmut saatu pois, laitetaan päät yhteen ja taas otetaan piuhasta kiinni ja käydään uudestaan tämä kyseinen kaapeli läpi. Ja jos siellä on solmuja, ne otetaan pois. Taas päät yhteen ja vielä käydään läpi. Ja sitten kun se on tämän mittainen, niin otetaan puolivälistä kiinni, heitetään tuosta yli, peukalolla pidetään paikallaan, käsi läpi ja laitetaan se oikealla tavalla solmuun. Näin. Ja ettei se meikäläisen ääni nyt sieltä takaraivosta sanoisi, että ei noin, niin se on erittäin tärkeää tietää vielä, että kun sä avaat sitten tämän käärityn piuhan, ota näistä liittimistä kiinni ja tsekkaa, että ne lähtee oikealla tavalla purkautumaan, ettei ne ole missään tuolla hassusti väleissä. Sitten kun ne otetaan oikealla tavalla siitä, niin tähän lähtee aukeamaan ilman minkäänlaisia ongelmia. Erittäin lämmin suositus. Toi tulee ekana mieleen, joo. Ihan törkeä siistiä. Ja toi myös liippaa siis siihen keikkapuolelle, koska keikallahan niitä piuhoja kääritään kanssa, niin siellä on Niinpä. sitten kulkenut toi mukana. Ja Niin. ihan älyttömän hienoa. Minä toin mukana muistoesineen, jonka haluan sinun kanssa jakaa. Mitä sanot tästä? Keväinen muisto Tution kivalle sitä. Parane pian. Tämä on 02. ilmeisesti Hate Crew Death Roll-albumisessiosta. Ja mihin viitataan tuolla Tution kiva setä? 02 kesällä vai onko tämä? Joo. No siis sinuun varmaankin viitataan. Muistatko sitä alkuperää, joka on Korjaamon kiva setä? Nyt en kyllä muista. Eli me katsottiin, Tuossa on Fantapullo. siinä on Fantapullo, ja me katsottiin siis tosi usein Akkaa päälle -sarjan, niin ei vain Oikotuulet eikä vain Sohva, vaan myös Saneeraaja. Ja Saneeraajassa se kaveri tulee se paha tyyppi sinne Korjaamolle, ja sitten sen tarkoitus on, että sitten irtisanotaan sieltä, hän ottaa vähän liksaa siitä, ja sitten toinen irtisanotaan niistä vanhoista työntekijöistä, ja hän kavaltaa sitten vähän rahaa välistä. Ja sitten siellä oli sitten se Sulo ja mikä se oli, Kainoko, se nyt oli se toinen kaveri, ja ne oli niin sydämellisiä tyyppejä, ja sitten sille Korjaamon kivalle setälle sieltä tuli, Inkeri lähetti pullaa, ja vaikka mitä, ja sitten tälle kaverille tuli niin huono omatunto siitä, ja sen nimihän oli myöskin Anssi. Niin, Anssi, varo! Just siinä on viittaus siihen, ja sitten se Anssi lähti sieltä, että ei, minä en voi hyvin, sitten huikkasi sille perään, että parane pian, niin tuo on ilmeisesti Jaskan käsialaa toi parane pian vielä siellä pohjalla. Mikä on minun pään vieressä tuolla niin kuin, Kello 4 vai 5. kello 5? Muistatko, mitä sanoo kello 5? Sanooko se viittaa johonkin ruumiin osaa? Silmään. En muista. Kello 5 silmä. Ai aamuyöllä. Aamuyöllä. Kun päivä on pulkassa. kun päivä ei ole vielä pulkassa. Tässä kävi semmoinen hassu asia, kun siis mehän tehtiin ihan sikapitkää päivää, siis ihan naurettavan pitkää päivää. Ja ihan niin kuin keikoillakin, että jos on yhden miehen liksa, mutta tein ehkä 5 ihmisen duunit. Ja sitten studiossa tehtiin tuplapäivää, jälkeenpäin katsottu, siinä ei ole mitään järkeä, mutta se nyt oli, sitten saatiin niin kuin hyödynnettyä se aika, että me käytettiin levy periaatteessa tupla-aika, mitä muuten meillä olisi ollut. Niin kello 5 kävi aina silleen, että mun toinen silmä lumpsahti kiinni. Ja se oli aina kello 5 ja koko bändi, jokainen jäsen nauroi, että jaha, se kello näyttääkin olevan 5 taas, kun on siellä äänityslaitteiden ääreen toinen silmä kiinni, että joo, kaikki hyvin, kyllä tässä vielä pärjätään. Ja että luota vaan, kyllä tämä rekki tuosta voidaan painaa. Ja se on pitänyt saada tohonkin kello 5 silmä. Joo, nyt kun sanot, niin muistan kyllä hyvin. Siihen ei Red Bullikaan auttanut. Ei auttanut. Ai, onpa hieno. Paranempi. Toikin kuvastaa niin hyvin tätä koko sitä huumorita jo semmoista. Siis eihän nyt olisi tarvinnut edes kirjoittaa mitään tuommoista, mutta on ihan mahtava keväinen muisto. Toki syksy oli kyseessä ja näin, mutta sydämellinen kiitos Henkka. Minusta oli ihan törkeän siisti juttu tuokin muistella vanhoja ja muistella meidän yhteistä matkaa Astia Studio, Astia Sound-firman mukana, että kun mentiin sieltä Panzerfaustilla ja sitten Laneetalla ja näillä sukkuloitiin ympäri Suomea ja 20 studiosessio tehtiin yhteensä, että siellä on niitä muutamia, mitä ei olla laskettu mihinkään julkisuuteen
niitä meidän hassuttelujuttuja, mutta siis ihan valtava määrä kaikkia hienoja hetkiä ja ihan käsittämättömän upeita oppiläksyjä, koska siinähän me kasvettiin kaikki yhdessä, että opeteltiin sitä mukaan kun mentiin ja löydettiin mielestäni aika mainioita tekotapoja. Niinpä, kyllä. Sieltä Lappeenrannan pienestä studiosta Hate Crew Death Rally -äänityksiin niinku studioteknisesti niinku aika iso harppaus sitten niinku baarikaapista sinne, tiedätkö, Vakkenin päälavalle. Niin siinä on, eikä ollut hirveän monta tyyppiä, jotka oli niinku pitämässä kädestään niinku näyttämästä, miten tehdään, vaan kyllä ne piti itse oppia. Kyllä. Kiitos sulle tästä. On ollut kunnia olla mukana ja on ollut ilo tehdä kanssasi. Ja kiva edelleen, että ollaan yhteydessä ja tällaisia muistellaan. Kyllä. Sydämellinen kiitos. Kaikkea hyvää. Samoin kiitos. Kiitos.